Tervetuloa seuraamaan Kusista paluumatkaa takas Suomeen Kanarian saarilta. Miksi meidän piti lähteä, en tiedä. Ja joo, ihan ekana kun me saavuttiin tonne lentokentälle, niin meidän piti viedä noin meidän matkalaukut noihin vitsin droppeihin, ja en tiedä mitä niiden nimet on. Ja tuolla lentokentällä ei oikeasti ollut yhtään ketään. Ja heti ton matkalaukkujutun jälkeen me lähdettiin turvatarkastukseen ja sen jälkeen suoraan ettiin ruokaa, mutta joidenkin piti jäädä vessaan, joten mä jäin ihastelemaan tuota hienoa lentokenttämaisemaa tonne ulkopuolelle siis. Ja siitä me lähdettiin suoraan syömään, koska kaikilla alkoi olla niin nälkää. Mä otin tuollaisen leivän ja vesipullon. Ja sen jälkeen oli suoraan aika mennä koneeseen. Ja ei onneksi meinattu myöhästyä, mutta tässä vaiheessa kello oli niin paljon, että kaikki alkoi olla tosi väsyneitä. Mut mä aloin syödä mun naksuja. Ja sitten me alettiin pikkuhiljaa laskeutua, ja siis mä nukuin ton koko lennon, joten mä en ehtinyt yhtään kuvaa, niin sori. Ja tässä kohti me oltiinkin jo laskeuduttu Suomeen takaisin. Ja siitä laskeutumisen jälkeen me lähdettiin hakemaan noita meidän matkalaukkuja, ja siinä se oli.